Moi, mä oon Itsmo, mä oon ollut messissä tuon jätkän ensimmäisessä startupissa. Se oli tietty Raptoria. Me alettiin vuonna 1989 Rajamäellä, ei suinkaan Hyvinkäällä. Oi, jotain tääkin historian vääryys nyt tässä kohdassa. Bändi oli hyvinkääläinen, mesta oli Rajamäki. Me oltiin kuultu ja luettu jostain, että jengi sämplää, että ne ottaa luuppeja, ne ottaa viisistä pätkää, ne toistaa sitä. Me mietittiin, että miten tää tehdään, ja sit me mentiin siinä kelailee, sit meiltä tuli eka biisi, jonka nimi on Raptori. No, itse asiassa loppu on aika historia, mutta se minkä kaikki haluaa taas kuulla oli se, että Ufol meni Oi Baby tekemiseen 15 minuuttia. Ja ne on oikeasti parhaat 15 minuuttia, mitä se on elämästään käyttänyt. Haluatko äänestää sitten?